Tällä videolla esittelen, kuinka Echo 360 videopalvelun sisäinen videoeditori toimii. Eli kuinka käytännössä pitkästä tai lyhyestä tallenteesta Echossa voidaan poistaa alusta lopusta keskeltä haluttuja kohtia pois. Editointitoiminnallisuuteen pääsee kahta reittiä. Joko tämän henkilökohtaisen mediakirjaston kautta, eli täällähän näkyvät kaikki minun itseni omistamat videoleikkeet. Täältä editointitoiminnallisuus lähtee käyntiin täältä klikkaamalla tämän kuvakkeen oikeasta yläkulmasta hakasesta valikko auki ja sieltä sitten Edit Video. Tästä päästään tähän editointinäkymään. Toinen reitti on Echo-kurssin kautta. Eli vaihdan tuohon toiseen selaimen välilehteen, jossa on nyt tämä Echo-kurssinäkymä ja siellä tämä sama tallenne näkyy täällä viimeisenä kohtana. Täällä Echo-kurssin kautta niin muokattaessa videoleikkeitä niin tulee huomioida se, että oletuksena ainoastaan tämän videoleikkeen omistaja pääsee muokkaamaan videota. Hänellä on käytettävissään tämä videon editointitoiminnallisuus tänne Echo-kurssilla julkaistuun videotallenteeseen. Jos halutaan, että tämän Echo-kurssin muut opettajat saavat muokata videoita, niin se pitää erikseen sallia tämän Echo-kurssin asetuksista. Eli mennään Settings, täältä Features ja täällä pitää olla aktivoituna Co-Instructors Edit. Kun tämä on päällä, niin silloin kuka tahansa tämän Echo-kurssin opettajista pääsevät editoimaan tämän kurssilla julkaistuja videoita. Sivuhuomiona niin tässä Features-listassa näkyy myös Content Downloads-ominaisuus, joka on nyt tällä hetkellä disabloitu TT:n Echo-alustalla, eli tämä estää opiskelijoita lataamasta videotallenteita videotiedostoina itselleen suoraan Echosta. Jos opiskelijat haluavat katsella offline-tyyppisesti tallenteita, niin silloin tämä opettajan tulee erikseen kytkeä tämä ominaisuus päälle. Takaisin editointiin, eli mennään tuohon oppituntilistaukseen, Classes-listaukseen. Sieltä haetaan tallenne, jota halutaan editoida. Klikataan tuosta video-ikonista valikko auki. Se aukeaa tänne alas. Tänne täytyy vierittää sitten sivu alaspäin, että nähdään tämä valikko ja siellä on Edit Video. Tätä kautta mennessä Echo huomauttaa tärkeästä asiasta, mikä pitää muistaa silloin, kun muokataan näitä videoleikkeitä. Nämä muokkaukset kohdistuu aina siihen yhteen ja samaan videoleikkeeseen. Eli jos sama luentotallenne tai videoklippi on julkaistu monella Echo-kurssilla, niin nämä muokkaukset, mitä tehdään, niin vaikuttavat näihin kaikkiin paikkoihin, joissa tämä video on julkaistu. Nyt ollaan varsinaisessa videoeditorin näkymässä. Eli tässä nyt on kyseessä luentotallenne, jossa on erikseen videokameran kuva ja sitten luennon esitys PC:n kuva. Eli se, mitä näytetään dataprojektorilla luokassa. Alku- ja loppukohtien ylimääräisien häntien poistaminen, niin siinä nopea tapa on käyttää tätä liukupalkkia valitsinta. Eli tällä haetaan se uusi kohta. Tämä on nopea, mutta ei kovin tarkka. Haetaan se alkukohta. Tämä pikkasen tuosta taaksepäin ja siinä on hyvä kohta aloittaa. Make cut. Valitaan poistettava kohta ja sen jälkeen deletellä. Merkitään harmaaksi se poistettu kohta. Sen jälkeen
katsotaan esimerkin vuoksi täältä, niin merkataan poistettava kohta keskeltä tallennetta, esimerkiksi luentotauko pitkästä luentotallenteesta, 2 tunnin luentotallenteesta. Haetaan tauon alkukohta jälleen playback-toiminnolla ja sen jälkeen make cutilla tehdään siihen leikkauspiste. Sen jälkeen etsitään tauon loppukohta. Voidaan tarkasti hakea se tuolla play toistamalla tallennetta ja sen jälkeen pause-näppäimellä ja sitten tärkeää, eli merkataan, eli tehdään se make cut ja sen jälkeen valitaan poistettava lohko ja delete-napilla saadaan se pois. Luennon loppuun vastaavasti niin haetaan luennon loppumiskohta jälleen play-toiminnolla, pausetetaan siihen haluttuun loppukohtaan make cut ja sen jälkeen sen tyhjän kohdan poisto. Eli tällä tavalla mä pystyisin poistamaan täältä tallenteen keskeltä muitakin kohtia, mutta niin kuin tästä nyt helposti näkee, niin tällaista pitkästä tallenteesta niin muutaman sekunnin kohtien poisto niin on käytännössä mahdotonta. Eli nämä poistettavat kohdat niin on tyypillisesti minuutteja. Silloin tämä niin kuin käsittely onnistuu. Kun nämä halutut kohdat on merkitty, poistettavat kohdat on merkitty tähän aikajanalle, niin nämä tallennetaan varsinaisesti niin tuolla Apply Edits-napilla. Eli kun tuota Apply Edits-nappia klikkaa, niin sen jälkeen tämä video menee prosessoitavaksi tuon Echo-palvelimen päähän ja se prosessointi kestää tyypillisesti tämän tallenteen verran aikaa, eli 1,5 tuntia suurin piirtein, niin sen jälkeen sähköpostiin tulee ilmoitus, kun tämä prosessointi on valmis ja tämä uusi versio tallenteesta on katseltavissa. Jos siinä kohtaa sitten huomataan, että tuli poistettua jotain ylimääräistä, niin täällä on Restore-nappi tässä editorinäkymässä, jolla pystyy aina palaamaan siihen alkuperäiseen versioon, myös tuon Apply Edits-tallennuksen jälkeen, mutta tässä editoinnin aikana niin tämä nollaaminen onnistuu myös tästä editointien nollaaminen tästä Restore-napista. Eli näin ollaan sitten taas niin kuin alkuperäisessä tilanteessa. Näin tapahtuu videotallenteiden leikkeiden editointi Echon web-käyttöliittymässä.